Sibafestin 2018 kansalaisrauhan teemalla. Kallio alueena on ollut perinteisesti sitä työläisten aluetta. Tänne on muutettu maalta, yleensä kaupunkiin työn perässä. Ja käsillä tehtiin kaikenlaiset työt, niin pyykkärin kuin kadun lakaisijan kuin muurarinkin ja sen talon miehen. Ja käsillä tehdään edelleenkin paljon, vaikka se digitalisaatio, automatisointi ja robotiikkakin kehittyy. Ohjelmoida nekin jonkun täytyy ja suunnitella ja tehdä käsipelillä. Evankeliumi itse asiassa viekin meidät aikaan, jolloin kaikki työt tehtiin ilman koneita, vähän samaan tyyliin kuin tuossa Kallion kirkon alttaritaulussa. Siihen aikaan, kun Jeesus käveli Jerusalemin lähellä, hän näki ihmisiä työssään pellolla paimentamassa